ajetaan ja katsotaan mitä pystytään ajamaan. Sitten se näkee onnistuu tai ei tai kuinka kovaa yleensä päästä. Eka pikavaihteen vaihto niin ilman kuormaa niin tänä aamuna on pieniä teknisiä haasteita koneen kanssa, mutta siitä huolimatta me ei tästä vielä lannistuta homma jatkuu. Päivällä oli tosiaan rata meille vähän liian tiukka, niin päätettiin aurata tähän uusi rata ja huomenna ajetaan tässä uudestaan. Nyt voi tulla. Oi! 130,165 keskimäärin. Eikö se ole ihan hyvä? No, Kiitos. se on siinä. Kunnon kamppeet ja kunnon vehkeet. Kyllä kuljettaja.